Tiesitkö, että yleisnimeä käytetään kuin asiaa on monia? Ai en tiennyt, mutta tiesitkö, että erisnimeä käytetään kuin asia on yksilö? Pelataan arvausleikkiä ja katsotaan kuinka paljon osaat. Okei, olen mukana. Luettele 5 erisnimeä, esimerkiksi Italia, Pekka, Elle-lehti ja Helsinki. Väärin meni, koska pizza kirjoitetaan pienellä alkukirjaimella. Ai en tiennyt. Luettele minulle nyt 5 yleisnimeä. Tuomiokirkko, Mario Keksit, Akuankka, Hunger Games, Kuka pelkää noitaa. Kaikki meni väärin. Muistatko vielä kaikki säännöt? Yleisnimet kirjoitetaan pienellä alkukirjaimella ja erisnimet kirjoitetaan Nyt muistan, että erisnimet kirjoitetaan isolla alkukirjaimella ja yleisnimet pienellä alkukirjaimella. Hyvä, että osaat nytten. Sano kuitenkin minulle 4 erisnimeä ja 4 yleisnimeä. Erisnimet ovat etu- ja sukunimet, kuten Espanja, kirjojen nimet, kuten Raamattu, ja tuotteiden nimet, esim. Maybelline. Yleisnimet ovat kasvi- ja eläinlajit, esim. Kiinan ruusu ja Saksan paimenkoira, historialliset tapahtumat, kuten kivikausi, ilmansuunnat, esim. Etelä- ja viikko.